Terve. Joo. Me kuuetaan video, tai me tehdään sitä nyt. Tehtiin kysymysbokseja Instagramiin ja sitten meiltä kysyttiin siellä jotain, niin nyt me vastaillaan niihin kysymyksiin, mitä sieltä tuli. Meerillä on ne tuolla ylhäällä ja se alkaa nyt niitä käymään tässä ihan kohta. Joo, pieni hetki. Ensimmäinen kysymys. Tää on varmaan Repeeltä. Jos kuljet pösöllä yli valon nopeudella ja laitat ajovalot päälle, niin mitä tapahtuu? Tämä on kyllä hyvä kysymys, mutta mä en osaa vastata tähän, koska mä en käytä koskaan ajovaloja. Mä en ymmärrä tätä kysymystä. Boss. Mitä silloin voisi tapahtua? Sä teet tästä videosta ihan paremmin, kun sä oot mukana. Millaista on elämä nyrkin ja hellan välissä? Kysymys tarkoitettu Repelle. Aivan mukavaa. Meillä on aika iso hella, niin se helpottaa sitä elämää myös huomattavasti. Ja Meerillä on aika pieni nyrkki. Se kyllä lyö kovaa, mutta se on pirun pieni. Mitä kouluja olette käyneet? Onko mielenkiintoa vielä käydä NS-oikeita kouluja? Mikä on oikea koulu? Tarkoitetaanko tällä nyt niinku korkeakouluja? Sellaisia, millä saa niinku oikean tutkinnon. No, luulen, että se tarkoitetaan ihan vaan niinku... Mistä saa, niin se voi olla myös ammattikoulu. Niin. Ei puhuta siis mistään viikonloppu PT-kurssista. Niin. No aloita sä. Jonka mä oon kyllä käynyt. No minä olen käynyt lukion. Ammattikoulussa on ollut sen jälkeen, josta valmistuin ravintolakokiksi. Ja sitten opiskelin tässä juuri viime keväänä valmistuin wellness-tradenomiksi, mikä on siis tämmöinen niin kuin hyvinvointiliiketalouteen painottuva tradenomilinja. Ja sen koulun loppusuoralla vannoin, etten koskaan enää opiskele, mutta kyllä mä luulen, että mä vielä joskus opiskelen ehkä yliopiston puolella joskus ravitsemusta tai no katsotaan nyt. En mä tiedä mitä mä sillä koululla tosiaan tekisin, mutta kyllä mä tykkään. Mikä se oli se kysymys? Että mitä Repe ei oo käynyt kouluja. Joo, mä en oo käynyt kouluja. Mä oon käynyt peruskoulu ja sit mä oon yrittänyt kyllä. Mä oon yrittänyt käydä kouluja. Mä oon yrittänyt käydä raksapuolta pari kertaa. Sitten mä oon yrittänyt käydä autopuolta. No en mä oikeastaan muita oo yrittänyt. Kyllä mä hyvin nopeasti tajusin, että ei se oo Repe on hyvä yrittämään. Mä oon pirun kova yrittämään. Tosin ne vähän jää yritykseksi, mutta toki jonkun vois käydä, mutta mä en oo ihan vielä keksinyt, että mitä mä sitten haluaisin tehdä isona. Niin en mä tiedä. Joo. Ainut mitä mä kadun niin on se, että mä oon hakenut poliisikouluun silloin kun mä olisin halunnut sinne mennä. Oltais ollut varmaan Repen kanssa tekemisissä. Mä olisin ollut Rovaniemellä harjoittelussa. Mä kadun sitä, että mä en hakenut Rosvo-kouluun, kun mulla oli mahdollisuus. Hallitushan linjasi ne jotkut alat mihinkä. En oo tutustunut siihen vielä niin paljon. Mutta... Tervetuloa Repen politiikkatubiin. No sitten, miten ootte tavannut toisenne? No Repehän stalkkasi mua vuosia ennen kuin mä tiesin semmoisen henkilön olemassaolosta. Niin, tavallaan. Mutta sitten silleen niinku kunnolla niin varmaan Mä en nostalmu, mutta tiesit kuitenkin no, kuka mä oon. Kai mä nyt tiesin. Menestynyt urheilija. Joo. Ollut monta vuotta jo, mutta salilla. Salilla, joo mä luulin, että mä kuulin vaan, että Ähtärissä on salilla ruvennut käymään joku reidar, niin mä luulin, että joku virolainen raksamies. Mutta salillahan me on niinku treffattu ekaa kertaa. Ja fakta, jonka harva tietää, mulla oli silloin varmaan vihreä tukka. Se oli aivan uskomattoman hieno. Mä olin just nähnyt Jokeri-elokuva ja siitä hirveä. Innostuneena värjäsin mun tukkani vihreäksi. Mä toivon, että Repe laittaa kuvan tähän videoon siitä. Jos mä löydän, mä lupaan Mulla laittaa. on semmonen yksi kuva kyllä. Ei oo siitä kiinni. Juman kautta. No tää on tullut Repe sulle. Minkä ikäinen oot? Mä täytän 30 nytten ensi viikolla. Eli luultavasti kun joku katsoo tätä, niin mä oon 30. Jos vääntäisitte kättä, niin kumpi voittaisi ja miksi se olisi Meeri? Tähän me kuvataan klippi, jonka mä lisään tähän. Näin. Se on oikeasti nolosti vielä. Sitten mennään.
Oho. Herran Jumala. Mä sanon tehdä vähän. Ai vittu kun... Olipa sä vahva. Koska sä viet mut paperiteen keikalle? Nyt täytyy ensinnäkin sanoa se, että se olin kyllä minä, joka vei Repen paperiteen keikalle. Repe ei vienyt. Täysin totta. Niin. Mutta mä lupaan Että Tero. Sinkkilä, jos sä haluat lähteä paperiteen keikalle, niin ihan milloin vaan. Mutta se on minä, joka lähtee sun kanssa. Mä voin kyllä lähteä mukaan, jos Meeri maksaa mut sinne. Kesällä mennään paperiteen keikalle. Mä luulen, että se on Tampereella kuitenkin aika säännöllisesti. Lempiartisti. Tää on paha. Mirella ehkä Tää musiikin on. suhteen. Mä oon kuunnellut Mirellaa nyt paljon, kun se levy tuli. Se on hyvä levy, mutta ei se kyllä silti mun lempiartisti oo. Ei niin. Ota nyt vaikka David Stö. Se on kova. Se on kova. Onko niin kova? On se on tosi kova. Kuka muu? Lil Peep on myös tosi Tätä mä kova. olisin veikannut, että sä olisit vastannut. Sitä mä en oo nyt kuunnellut lähiaikoina. Jos mä olisin kuunnellut sitä enemmän, niin mä olisin luultavasti vastannut sen tähän. Mä en oikeesti kyllä pysty erottelemaan. Naisista ehkä Lana Del Rey tai Billie Eilish. Aika seksististä. Niin. Mutta miehistä taas sitten en mä nyt niinku pelkkää artistia. Kumpi hoitaa tiskit ja miksi Repe ne pesee aina? Kyllä te tiedätte, miksi mä ne pesen. Ai kauheeta. Ootteko aikoinaan yhdessä aloittanut saliharrastuksen vai toisen inspiroimana? Kumpi oli eka? No kyllä on varmaan kummakin ihan omalla taholla jumppailtu jo ennen kuin ollaan tavattu ja aika lailla niinku sinänsä tavoitteet tai niinku... Niin, mutta sä oot kyllä aikaisemmin se aloittanut kyllä 2000. Olen mä nyt ennen 12 vuotta aloittanut. No sanotaan nyt, että ajatuksen kanssa 12 vuonna. No, mä aloitin 16 vuonna ja sitten 17 vuonna mä halusin alkaa joskus kehonrakentajaksi. Ja käydä mäkkärissä joka päivä syömässä Se salileipää. toimi. Massaa tuli. Joo. Ei se tosi näyttänyt kovin hyvältä, mutta tuli. Niin. Mutta ei ole varmaan tarvinnut kyllä oikein inspiroida kummankaan toista. No et sä oo Rich pian. No ja kiitos. Aloin liittyä Ritspianaan millään tavalla. Sulla on se en paita. edes sivulauseessa. Sulla on sen paita. Se on sun paita. Se on sun kokoinen nykyään. Jos pitäisi valita vain 3 liikettä, mitä tekisit loppuelämäsi, niin mitä ne olisivat ja miksi? Kyykkypenkki ja maastaveto. No siis kyllä SPD se olisi tiukka, mutta no siis maastaveto olisi kyllä yksi niistä, koska no se on maastaveto. No joo, kyllä mulla olisi kanssa. Mut kyllä mä valittisin isoja liikkeitä. Penkin mä voisin ehkä vaihtaa johonkin muuhun. No mä mietin kanssa, no kyllä kyykky olisi siellä myös. Jos se olisi niinku vain 3 liikettä loppuelämä, niin kyllähän kyykkyä sitten tahkottaisi. Niin joo. Mä tekisin kyykkyä ja vetäisin ja... Sitten ehkä tämmönen yllättävä kuin pystypunnerus tangolla ihan vaan. Ai että siinä on meininkiä. Niin mä vihaan sitä kyllä, mutta... Kaikki vihaa sitä, mutta sillä saisi olkapäät kuitenkin. Joo. Leuvonveto ei tavallaan taas sitten, kun maveessa kuitenkin selkä saisi silleen niinku runtuu. No en tiedä, kyllä se penkkikin. Onhan se niin hyvä liike. Ja mähän teen sitä tällä hetkellä itse asiassa, niin kyllähän penkki. Ei se kyllä silti. Kyllä se on ennemmin silti se pystäri. Tai sitten kulmasoutu. Mä en kyllä valittis sitä. Kulmasoutu on kotia. Mä menen SPD:llä. On musta sen verran kuitenkin voimailija. Se on kyllä hyvä valinta. No se olisi joko pystysoutu tai sitten penkki. Mitä Tervolan runkkareille pitäisi tehdä? Kaikki me tietää, mitä niille pitäisi tehdä. Sitä tarvii edes kysyä. Kaikki ei tiedä välttämättä, missä Tervola on. Tervola on pohjoisessa. Ja miten se suun liittyy? Mä oon kotoisin siitä. Ootteko naturaaleja? Onko tää tosiaan meidän vastausta? Ai että. No mä kuulun testauksen piiriin. Tietääkseni kyllä.
No, mähän en kuulu, mulla ei ole siis voimassa olevaa ADT-sopimusta ja se liitto, missä mä kilpailen, ei sitä edellytä, joten mua ei ole ainakaan testattu. Jos joku haluaa ne testit maksaa, niin kyllä mä niihin menen ihan mielenkiinnosta. Että katsotaan sitten oikein kimpas, että mitä sieltä löytyy. Kuinka kauan olette reenailu ja mistä molemmilla syttyi into reenaamiseen? No, tuossa vähän alustettiinkin sitä, että mä aloin silloin noin 2012 tavoitteellisesti, sitä ennen ihan satunnaisesti silloin tällöin ja joskus noin 12 vuotta. Ja mulla se ainakin lähti silloin liikenteeseen ihan semmosesta niinku elämäntapamuutoksesta. Oli vähän semmoinen räjähtänyt siiderisäkki. Sanotaanko näin, että elintavat oli hyvin erilaiset. Kehon koostumus on ollut hieman pulleahko. Joo, mutta semmonen, kyllästyin semmoseen niinku, mä oon lapsena ollut tosi liikunnallinen ja sillä lailla ja tällä lailla, että oon tykännyt kyllä liikkua, mutta oli sitten semmonen elämänvaihe, milloin kuvittelin, että voi tehdä mitä vaan ja syödä mitä vaan ja juo mitä vaan ja se ei tartu ja sitten jälkikäteen katsottuna niin kyllä on tarttunut. Piru vie. Pääs yllättämään. Mutta siitä se mulla on lähtenyt ja sitten se muuttui hyvin nopeasti sitten se ihan perussalilla käyminen niin kuin semmoiseksi, että mä halusin ihan selkeästi niin kuin lähteä sitä fysiikkaa viemään eteenpäin ja niin kuin saada lihasmassaa ja tälleen. Että se tuntui hyvältä ja helpolta alkuun. Siinäkö se on? Joo. Okei. Okay. No, mun piti saada joku uusi tekeminen mun päiviin, jolla mä täytän mun päivät. Niin sali valikoitu siihen ja sitten saako tuntua aika hyvältä ja kivalta ja sitten no silloin vähän muka kehittyikin, kun kävi siellä mäkkärissä joka reenin jälkeen. Niin sit mä jossain vaiheessa tajusin, että herra jumala, mä haluan olla mahdollisimman iso, mutta no, mä oon aika huono tässä mitä mä teen. Ja sitten tietysti jossain vaiheessa siihen tuli joskus 2018, kun siis 16 vuonna aloitti, niin 18 vuonna mä menin sitten valmennukseen ja aloin valmistautua ensimmäisiin kisoihin niin kuin siinä, jotka mä sitten kävin 21 vuonna. Joo. Mutta mä halusin vaan olla iso. Mä en oo sitä vieläkään. Mä oon tässä oikeesti tosi huono. Mutta sinnikäs. Ei piru vielä luovuta, vaikka hienovaraisesti kannattais kyllä. Joo, mä oon aloittanut valmennuksen silloin kans marraskuussa 2014 Forsbergin Harrilla ja samalla tiellä ollaan niinku edelleen, että oon tykännyt Harrin kanssa yhteistyöstä, että välillä on pidetty vähän hiljaisempia jaksoja ja sitten on taas tuutattu menemään, mutta 10 vuotta! Ai. Se on pidempi suhde kuin meillä. Joo. Parempi. Pidempi ja parempi. Haluan pysyä anonyyminä. Ok. Se käy Tommi. Se käy. Mä lupaan. Veli, mä vannon, sä pysyt. Jos joutuisit syödä vain yhtä ruokaa loppuelämän, miksi se olisi musta makkara? Olisi kyllä hyvä vaihtoehto, mutta se ei olisi se. Ei kyllä todellakaan olisi se. Mä oon mietitty tätä aika usein ja mä oon aika usein tullut, se riippuu tosi paljon siitä, että saisiko sitä yhtään niinku modata. Niin. Ei, mutta saisiko sitä ruokaa niinku modata jollakin tapaa. Vai olisiko se niinku oikeesti vaan silleen täysin sama? Mä haluaisin itse vastata tähän pizza, koska mä oon pizza guy. Mutta mä just mietin tähän vastausta niinku valmiiksi ja mä tulin siihen tulokseen, että mä en edes oo käynyt pizzalla kisojen jälkeen varmaan muuta kuin Espanjassa. Niin ehkä mä sitten en haluaisi sitä syödä loppuelämää, niin kyllä se varmaan olisi tällä hetkellä, jos se pitäisi päättää, niin jauheliha ja makaroni. Se voisi olla myös sushia, koska siinähän on se voisi olla riisiä ja sushi. kalaa, siinä on myös avokadoa, Se on täysin totta. Se olisi todella hyvä vaihtoehto. Tai sitten joku tietynlainen kaurapuuro, riippuen vähän minkälaisilla lisukkeilla. Niin, se puuro on kyllä joskus ajateltu, että se olisi. Niin. Mutta siis joku tämmönen, jos unohdetaan toi sushi, niin kyllä mä söisin ihan jotakin perusruokaa. Peruna ja kana olisi kans hyvä. Maksalaatikko olisi mun villikortti. Mansikka, vadelma vai lakka? 3 aika kovaa. Tässä on 3 kovaa. Siihen käyttöön, mihin sitä yleisimmin käyttää. Eli puuroon. Eli puuroon.
Niin kyllä mä lähtisin tuolla lakalla. Niin mäkin ehkä, mutta mä ottaisin siltikin hyvä. vadella. Niin mäkin, mutta mä ottaisin silti No varsin. mä mietin, että mansikkaa ei ainakaan. Ei, siinä kyllästyisi. Mä valitsisin vadelma. Tavoitteet vuodelle 2025 molemmilta. Tää oli hyvä kysymys mun mielestä. Kumpi aloittaa? Aloita se. Jaa. No mä voin aloittaa. Mä toivon, että mä en asettaisi itselleni hirveästi. Siis mun tavoite 2025 vuoden suhteen nyt tällä hetkellä on, että mä en aio kilpailla. Se ei ole kilpailuvuosi. Ei myös hänelläkään. Joo, ei, ainakaan kehonrakennuksessa ei oo. Niin kyllä mä niinku fitneksestä pidän preppivapaa. Mua hieman houkuttais kyllä, kun olisi eka niinku Masters-vuosi. Niin nyt keväällä jos kisais, niin voisi sieltä sitten hakea EM-paikkaa. En tiedä, jakaako ne niitä MM-meihinkin sieltä nykyään. Mutta Mastersin SM olisi keväällä, mutta kyllä täytyy sanoa, että tämä kisakausi riittää kyllä nyt tähän kohtaan. Ja mä toivon, että mä en sekoa tammikuussa sitten silleen, että mä lunastaisin lisenssin. Kyllä mä niinku haluaisin hyvän ja ehjän niinku kehityskauden vuoden 26 aikaisintaan. Silloin voisi vetää kevään ja syksyn molemmat. Kun mä oon aina tehnyt sitä, että mä kisaan syksyn ja seuraavan vuoden kevään, niin miksi mä nyt tekis toistepäitäkin, aloittaisinkin jo niinku kevät syksy. Tai jompikumpi. Luultavasti jompikumpi. 26 vuonna MM on ilmeisesti Arabiemiraateissa, niin minä haluan kyllä nähdä sen. Se olisi kyllä mielenkiintoista. Saako naiset mennä piksut päällä lavalle vai laitetaanko meidät burkat? Hyvä arvostella fysiikoita purkassa. 25 vuoden tavoitteet. No, tietysti ihan ykköstavoitehan on rakentaa lisää lihasmassaa. Koska mä tarviin sitä ja koska mä haluan olla edelleen iso ja mä en ole sitä. Niin mä pyrin siihen hyvä edelleen tyhmänä hakkaan päätä seinään. Mutta sitten taas mä oon vähän miettinyt nyt, koska mä tykkään kuitenkin tavallaan voimanostosta, vaikka mä oonkin heikko enkä varsinaisesti ole hyvä siinä. Niin se on mun mielestä hauskaa. Niin mä haluaisin käydä mahdollisesti yhdet penkkikisat, jos tää mun penkkiprojekti nyt menee silleen kivasti, että mä pääsen siihen 160, niin sit mä voin käydä penkkikisat. Ja sit mä haluaisin mahdollisesti käydä myös yhdet kisat, joissa olisi kaikki lajit, että mä saisin myös tuloksen kyykystä, koska mähän oon kerran kisannut vedon ja penkin, mutta siellä ei ollut sitä kyykkyä. Niin mulla on nyt siitä niinku tulos saamatta. Voin päästä rytin sisään. Terve. Teekö sinne saunaan käydä lisää puita? Mitä? Lisää. Mihin me jäätiin? Tavoitteisiin vuonna 2025. Sulla on ainakin peruskunnon parantaminen selkeä. Onko muita tavoitteita niinku salijuttujen suhteen? Niin, tosiaan. Elämässä. Voi olla muitakin tavoitteita. On niitä muutakin elämää. No jos mä selviäisin ilman sydänkohtausta, niin olisi kyllä ihan kiva. Ja sitten pitäisi saada tätä business-puolta vähän kasvatettua kyllä. Ja valmennettavia pitäisi olla lisää. Mutta eipä mulla. Ja niin työrintamalla. Niin siihen pitää panostaa. Mulla ei taida kyllä oikein olla mitään silleen. Ehkä niinku ensi vuosi voisi olla semmoista myös niinku ystävien aikaa. Siihen mä niinku haluaisin panostaa vähän. Toimiiko pakki autossa? Pakki toimii autossa hyvin. Paljonko painatte kisaa kireänä? No painan tällä hetkellä 61 kiloa. Alimmillaan se on tällä kaudella ollut 58 ja jotain, mutta sitten mä en ole ihan viimeisinä päivinä sitten punninnut enää itteeni, mutta 58 jotain on ollut alimmillaan. En muista milloin olisin painanut niin vähän viimeksi. No. Mutta ei sekään taas sitten riippuu vähän mihin vertaa. Mä luulen kuitenkin, että mun pituussarjassa aika monet on vähän köykäisempiäkin vielä. No varmasti. Mulla no tänä vuonna mulla oli niinku 3 eri kisat. Niin mä painoin niissä ensimmäisessä taisi olla 7. Sitten taisi olla 78 ja sitten taisi olla 78,9, että pikkusen alle 80 on ollut tähän astiset painot. Sitten silloin 21 vuonna mulla taisi olla tyyli joku 72. Tai mä ehkä vähän kuitenkin tässä
jotain onnistunut tekemään. Missä olette tavannut ja miten suhde sai alkunsa? No tähän me vähän vastattiin, että salilla on tavattu. Ja Mitenkä suhteet yleensä alkaa sitten? ei, se tiedät, kehässä. Pakotettuna. Oli semmonen avoin häkki ähtärissä järjestettiin. Mentiin sinne ja sitten... Reben isä toi 10 kamelia ja Joo. Tehdään yleensä. maistokauppaa. Miten yleensä lähtee? Niin, no ei siinä mitään se kummempaa ollut. Salilla nähtiin ja siitä se sitten lähti, kun Eeri tajusi, että mä oon komea ja vahva. Ja nuori. Se nyt kyllä ihan noin mennyt. Ja vihreätukkainen. Ja menestynyt. Ja vaan rakas. Mä en tiedä yhtään kenestä tuo puhuu. Tää tuli mulle. Sun mielestä ulkonäkö on tärkeämpää kuin persoonallisuus. Mä en oikein tiedä, miksi ihmiset luulee näin. Johtuuko se siitä, että mä harrastan tämmöistä kehokeskeistä? Vai siitä, että mä oon niin pirun komea. Niin, se voi olla ihan kumpi vaan. Mutta niin, ei. Mä arvostan ihmisiä kyllä, jotka pitävät itsensä huolta tavalla tai toisella, mutta ei se nyt ole semmoinen niinku ensisijainen, niinku, no, mä en arvosta repeä siis lainkaan. Mutta siis niin kun, on laji mikä tahansa, mutta jos ihminen treenaa tavoitteellisesti tai tekee jotakin tavoitteellisesti, niin se on aina niin kuin tietyllä tapaa mun mielestä viehättävää, koska se kertoo sitä ihmisestä jotain. Turn on. Että se jaksaa niin kuin, Panostaa johonkin. niin, ja tehdä asioita pitkäjänteisesti ja näin poispäin. Se on niin kuin, mun mielestä kiva piirre, mutta sekin on niin kuin häilyvää, milloin se sitten semmoinenkin voi mennä niin kuin yli kuitenkin. Sitten pitää kuitenkin osata sitä muutakin elämää. No, anyways. Niin, kyllä mä sanon, että persoona on tärkeämpää kuitenkin kuin ulkonäkö. Itsekään mikään ulkonäkö ihme oo, enkä jaksa siihen sillä lailla panostaa. Jos me unohdetaan niin toi fysiikan treenaaminen, niin muutenhan mä oon ihan semmonen rölli. Mitä helvettiä. Että joo. Kyllä se yleensä sentään enimmät oksat ottaa tukasta pois, kun lähdetään jonnekin ihmisten ilmoille. Se on ihan kiva. Tulevaisuuden suunnitelmat. No niitäkin nyt tuossa sivuuttiin jo vähän, eikä semmoista niinku mitään isoa plääniä sinänsä oo. Että se kisaaminen kummallakin aikaisintaan on 26 ja ei siis sillä lailla mitään. Niin, no ei mitään semmoista niinku, että no perustaa uusi firma, tehdä lapsi, etc. Niin ei semmosia ei oo esimerkiksi. Tai ainakaan niistä ei oo puhuttu. Uusi lapsi. Mä en tiennyt, että Repellä on sellainen aiemmin. Sanoinko mä niin? No ei siltä se kuulosta. Ai jaa, okei. Ei mulla oo kyllä, mutta ei mitään siis sellaisia. Ei oo mitään isoa. Ei oo. Se on toisaalta kauhean huojentavaakin, ettei se sillä lailla niinku oo sinänsä. Kyllähän sitä nyt aina mielessänsä kaikenlaista pyörittelee, mutta ne vähän menee niinku tuuliviiri. Mitä mieltä intuitiivisesta syömisestä, meneekö ruuat aina vaan kautta? No kisakaudella menee ruuat vaan kautta. Mun mielestä se on tyhmää. Mutta silti kattokaa mua. Niin, mikä on tyhmää? Intuitiivinen syöminen. Intuitiivinen syöminen. Harva osaa käyttää sitä oikein. Niin, ja mitä se nyt kellekin tarkoittaa, mutta siis en mä nyt niinku offilla, jos näin, niin onhan sielläkin ne tietyt raamit siis sillä lailla olemassa. Et en mä tiedä, että pystyisinkö mä niinku ihan 100% tai niinku, että siellä on aina se tietty ohjenuora kuitenkin, minkä mukaan menee ja mitä haluaa niinku tavallaan. Niin onko se nyt sitten intuitiivista vaiko eikö? Niin, mutta joo, jos se on sitten se jokapäiväinen mulla Intuitiivinen. hävitsä sanoista täysin. Mutta mä en pystyisi sitä sillä lailla, koska mä oon semmonen, että mähän niinku, mulla on ihan jäätävä ruokahalu. Että jos mä niinku, no mä nyt tiedän, että jos syö intuitiivisesti, että tarkoittaako se sitä, että syö niin paljon kuin jaksat, ei. Mutta mulla ja se menisi, mutta mä söisin
ihan tavallistakin ruokaa luultavasti tarpeettoman paljon. Koska mulla on aika jäätävä niin kuin ruokahalu sitten kuitenkin. No niin, mäkin. Että sitten taas jos nyt mietitään, että jos sä oot fysiikkalajeissa, niin onko se niin kuin... Se rasva ei hyödytä koskaan ketään ja sitten tossa syömistyylissä sitä helposti vähän kertyy sitten ylimääräistä. Niin, se riippuu, mutta se riippuu ihmisestä ja kuinka siihen sitten... Joo, ei sitä kai. Voi ihan torpata kyllä, mutta niin arvostan ihmisiä, jotka osaa tehdä sitä niin kuin, siis sillä lailla, eikä mäkään nyt mikään pakkomielteinen ole, ettenkö mä nyt osais niin kuin rentoutua ja nautin kyllä ruuasta ja näin poispäin, että sillä on aina omat paikkansa ja tällaiset, mutta niin kuin, kauhean hankala nyt vastata tähän kysymykseen, kun on niin nälkäinen muutenkin ja pitkä preppi takana, että en mä nyt pystyisi ainakaan siirtyä, se olisi ihan ojasta allikkoa, ei siitä olisi yhtään mitään. Enkä mä söisin ihan liikaa, mä söisin kaikkea paskaa ihan liikaa ja se olisi mun mielestä aivan hyväksyttävää. Niin, no, mutta sä ootkin enemmän semmonen paskanpupeltaja. Se on totta, mä oon hirveä sika. Mä rakastan sitä. Rakastan roskaruokaa. Miten kehittää sellainen vahva urheilijan mentaliteetti ja sellainen, että pää ei anna periksi salilla? No kyllä siihen niinku oppii. Sitä pitää tehdä tietyllä tavalla tietyllä aikaa. Niin ja kyllä semmoinen tietynlainen itsetuntemus varmasti siinä, että sä niinku osaat käsitellä niinku tää täytyy leikata tässä ei niinku mitään järkevää sanottavaa. No ei perkele, eihän sitten tapahdu mitään, jos sä koko ajan luovutat. Kyllähän se, minkä takia se päästä pettää siihen, että sattuu vai mikä siinä, niin kyllähän se sietokyky kasvaa tekemällä. Siis tekemällä ja elämällä sitä. Kyllähän sä nyt koko ajan niin kehityt vahvemmaksi niin fyysisesti ja henkisestikin. Ja sitten... Ja niin kuin, ettei jää velloon mihinkään paskafiiliksi. Että sitten jos nyt on paskafiilis, niin se on se hetki ja niissä vellotaan sitten oikein urakalla, mutta sitten täytyy niin kuin mennä eteenpäin. Niin, se pitää jättää se tietty paskafiilis siihen ja sitten seuraavalla kerralla ei sitä enää muistella sitten. Sitten tehdään aina uudestaan, pyritään parempaa. Niin. Kyllä se vaan kehittyy siinä, kun sitä tekee. Et vituttaa tai niinku aina puhutaan, että pitää olla armollinen itselleen, ja totta kai pitää olla armollinen itselleen, mutta niinku, jos olet liian armollinen itselleen, niin sitten ei kyllä tapahdu yhtään mitään. Pikkusen pitää antaa raippaakin. Varsinkin siellä salilla. Oikeesti. Siellä pitää niinku... Omat lemppariruuat kautta vakiot, välipalat ynnä muut dietillä ja kehityskaudella. Kumpi eka? Saatan mä. No vastaus sä. No siis kyllähän... Ensin preppijutut. Mikä on prepillä lempiruoka? Lempiruoka repillä, niin kyllä se nyt silloin aika lailla se riisi ja kana tai sitten riisi ja jauheliha, koska niitä mä syön prepillä. Niin ne myös äkkiä on lempiruokia sitten, koska silloin nälkä, niin ne maistuu silloin oikeesti myös tosi hyvältä. Mut sitten, ja puuro prepillä. Niin kauan kuin puuro on, niin kaikki on hyvin. Ja sit taas Mä vastaan siihen. Se on kans, mikä on dietillä mun lempiruoka. No se vaihtelee. No nyt esimerkiksi kun on hokkaidokorpit saa tarjolla, niin se kuuluu ihan ehdottomasti lisukkeisiin. Mut kyllä mä sanon, että peruna. Peruna on kyllä tosi hyvä. Volyymi on iso. Niin, mä arvostan volyymiä ja mun maha vetäisi ihan niinku sikana, niin mä valitsen joka päivä aina mieluummin perunan kuin riisin. Mut sitten toisaalta taas niinku jauheliha makaronikombo on myös aika lyömätön. Mut mä syön hyvin tollaista yksinkertaista ja joidenkin mielestä ehkä tylsää ruokaa. Et sit jos siihen saa vähän kevyt kermaviilien lisäksi lyöjä ja tällä lailla ja joka paikkaan tungetaan valkosipulia, niin se on jauheliha ja peruna tai jauheliha ja makaroni. On prepillä ihan taivaallisen hyvää ja puuro on kans jees. Ja kasviksista sitten niin kauan kuin uunijuureksia sietää syödä, niin ne on ihan meikäläisen juttu. Mä oon kyllä niitä käyttänyt nyt oikeastaan läpi prepi enempi tai vähempi, eikä se nyt ole juuri missään näkynyt. No, ei ainakaan lopputuloksessa. Niin. Että ei paljon haitata vaikka syö juureksi. Ja välipalojen suhteen taas, en mä nyt oikein tiedä, se on usein jotakin rahkaa tai raijuustoa jollakin höysteellä. Että... Mä en syö välipaloja.
Mä syön vaan oikeita ruokia. Niin, joo, mulla on ollut nyt se rahka siellä kyllä. Ehkä, mä en syö sitä kyllä, mutta melkein parasta on valio arkipehmeä raejuusto, jossa on kanelia ja luumupiltti, mutta en muista milloin olisin viimeksi syönyt sitä. Okei, munkin on itse asiassa pakko korjata, että jos mä syön joskus välipalan, niin se on sitten niinku, mä ostan useasti töistä sitten semmosen protskujuoman ja sit mulla on joku banaani sen kanssa. Niin kai se on sitten mun lemppari tavallaan, koska se nyt on, se on kätevä ja se on ihan hyvä. Niin. Sitten Offilla taas ruuat, niin no ne on samoja. Ne on oikeasti aivan niitä samoja. On enemmän. Niin, niitä on enemmän. Ja, mutta Offilla sitten tietty välillä sinne mahtuu myös niitä sattumia. Että kyllä Offilla mun lempiruoka ei todellakaan ole riisi ja kana. Että kyllä se sitten, no en tiedä, on se kyllä hyvä silloinkin, mutta niin kuin makaroni ja jauheliha on tällä hetkellä se mitä mä syön lähes päivittäin, se on tosi hyvää. Sitten, no se kulkee kausittain. Joskus se on perunaa, joskus se on makaroni tai spagettia. Hei, spagetti ja jauhelihapäästike. I close my case. Mun lempiruoka olisi voihin tehty perunamuusi ja hirvenpaisti. Uunissa haudutettuna sipulia, porkkanaa, vettä, suolaa, laakerinlehtiä, maustepippuria. Ihan vitu hyvää. Okei, hirvikäristys on muuten myös, jos Joo. oikeesti, jos olisi varaa syödä sitä, niin mä söisin pelkästään Niin, hirvikäristystä. kyllähän noin niinku kaikki mahtuu prepillekin, ei siinä ole niinku mitään. Siis ihan samat asiat, että Offilassa nyt ehkä sulla on rasvat korkeammalla, niin se mahdollistaa sillä lailla ja näin poispäin. Mutta kun ne samat perusjutut siellä niinku kulkee, siellä on vaan enemmän niitä asioita ja sitten sä ehkä niinku Offilla mä jaksan niinku ehkä enempi, niinku, en mä nyt sinänsä makrottele, mutta se niinku antaa niitä tiettyjä vapauksia ja pystyy vähän säätämään niitä ja jaksaa säätää. Mä tykkään just niinku prepillä vaan mennä hyvin yksinkertaisesti. Lapun mukaan. Ei mitään Simppeliin. outoja erikoisia, siis hyvin tylsät ruokatottumuksethan meillä niinku on. Niin joo. Että osa kisaajistahan niinku kasaa tosi siistejä annoksia ja tekee milloin mitäkin, vääntää tortillapitsoja ja sen sellaisia, että itse ei oikein jaksa. Joo, ja kyllä se niinku pääsääntöisesti menee Offilla arjessa niinku just noilla mitä edellä mainituilla jutuilla. Et ei siellä niinku joka päivä ole mitään eriä. Et se on hyvinkin tasaisesti samaa vaan koko ajan. Niin, se muuttaa vaan muotoonsa. Välillä se voi olla keittoa ihan sairaan harvoin ja välillä se peruna on muusi ja välillä se on airfryerissa tehty ja välillä se keitetään. Niin. Että niin kuin sinänsä siellä nyt, jos puhutaan jostain perinteisistä kotiruuista, niin aika laillahan ne asiat siellä kulkee. Sä pystyt tehdä kastikkeita ja ne tehdään vaan ehkä vähän eri asioista kuin ruokakermasta sillä hetkellä ja näin poispäin. Vieläkö meillä oli? Ei taida olla. Okei. Meillä on loppu kysymykset tähän. Hei, kiitoksia niistä. Ei, vitsi, Ei, mä en tiedä löydänkö mä sitä enää. Meillä saattaa olla sittenkin vielä kysymys. Mitkä on oleellisimmat erot bodyfitnessessä ja wellnessfitnessessä? No, bodyfitnessessä on leveä hartialinja, komiat olkapäät, kapea vyötärö, jaloilla ei niin suurta merkitystä. Wellnessissä pitäisi olla niinku reituumia, varsinkin pakaraa. Yläkropassa saa olla lihaa, mutta se ei saisi olla mitenkään hallitseva. That's it. Wellness alapainotteinen, bodyfitness tietyllä tapaa yläpainotteinen. Bodyfitnessissä rakenne ehkä vielä tärkeämpi mun mielestä. On wellnessissäkin tykätään niin keskivartalo, että se olisi kaponen, kyllähän se tuo sitä illuusiota enemmän, mutta mun mielestä siinä saa enemmän anteeksi. Tämä on mun mielestä aika elävä todiste siitä. Mutta Mulla ei ole tähän mitään komisuutta kannanottoa. Niin. Meeri tietää lihasmassaltaan mun mielestä velkut saisi olla isompia kuin body, mutta se ei aina mene niin. Mut niinku, mun mielipide on se. Joo. Mutta alapainotteisuus on wellnessin juttu. Kävin InBodyssa ja sain sieltä tasapainoinen. Olin pettynyt. Plus, että oli hävinnyt lihasmassaa 20 kiloa sen jälkeen, kun alkanut reenaamaan. Aika kova. Mutta tässä oli nyt meidän kysymykset. Kiitos niistä. Ja
voidaan ottaa joskus uudestaan, jos haluatte. Voi kysyä myös kaikkea muitakin. Kukaan ei kysynyt kodinkoneista. Mutta kiitos, jos katselit tänne asti. Tilaa kanava. Tykkää, kommentoi, tee jotain. Jaa vaikka. Hei, joo, jaa. Se olisi kova. Ja nähdään taas seuraavalla kerralla. Se onkin sitten penkkivideo. Tai sitten tää. Mä en tiedä kumpi tulee eka. Mutta kiitos ja nähdään. Kiitos!